Populismi ja populistit ovat termejä, joita hyvin usein käytetään lyömäaseena politiikassa. Mutta mistä noissa oikeastaan on kyse? Vilkaistaanpa populismia. Vaikka populismi on ismi, niin kyseessä ei millään tavalla ole mikään yksi aate, vaan kyse on enemmänkin siitä, että on olemassa tällaisia populistisia piirteitä, jotka tekevät liikkeestä, ryhmittymästä, puolueesta populistisen. Populisteja on siis radikaaleissa ja konservatiiveissa, populisteja on niin äärioikealla kuin äärivasemmistossa ja siltä väliltä. Mutta mitä tällaisia piirteitä on? Huomioarvoissa on se, että ei kaikista populistisista liikkeistä tai vaikka populistisilta poliitikolta näitä kaikkia löydy, vaan kyseessä on enemmänkin tämmöinen siirtymä mustan ja valkoisen välillä harmaalle vyöhykkeelle. Mitä enemmän osumia tulee, niin sen todennäköisemmin puhumme populistista. No ensinnäkin populistiselle liikkeelle on tyypillistä tällainen ajattelu, että on olemassa se kansa, kansan syvät rivit ja tällainen vastakkainasettelu eliittiä, kenties vallanpitäjiä vastaan. Toisinaan populistisella liikkeellä ei ole tällaista kansa vs. eliitti, kansa vs. vallanpitäjät ajattelua, vaan jokin muu vastakkainasettelu. Vastakkainasettelun rakentaminen ja näkeminen on populistiselle liikkeelle tavallista. Toisaalta populistit tyypillisesti esiintyvät vastavoimana suhteessa vallanpitäjiin, vaikka kylläkin jos maailmaa katsotaan, niin valtaan noustessaan populistit kyllä aika sujuvasti muuttuvat osaksi poliittista eliittiä, elleivät jo alun alkaen olekin olleet siellä. Populismille tyypillistä, ja tästä heitä usein syytetäänkin, on se, että ongelmia yksinkertaistetaan ja nähdään usein hyvin yksipuolisina tai rajattu määrä ongelmia on relevantteja, muista ei sitten niin puhutakaan. Ja näihin yksinkertaistettuihin ongelmiin tarjotaan sellaisia helppoja, yksinkertaisia, kaikkien ymmärtämiä ratkaisuja. Osittain populismissa on kyse siitä, kun vähän niin kuin uskomushoidoissa, että kun sanotaan ja uskotaan ja toivotaan, niin sitten asiat ovatkin sellaisia. Usein populistiset liikkeet ovat konservatiivisia, mutta mitenkään määritelmällisesti eivät. Kuitenkin tämä konservatismi voi esiintyä sellaisena muutosvoimana, eli arvomaailmaltaan konservatiivisia, mutta silti haetaan muutosta tähän nykymenoon. Usein vedotaan näihin kansan ja kansan mielipiteisiin, mitä kansa tahtoo. Se voi perustua gallupeihin, se voi näkyä siinä, että vaalien jälkeen, jos voitto tulee, niin se on sellaista, me päätetään ja pulinat pois demokratiaa. Mutta tähän liittyen kuitenkin hiukan sellaisena ristiriitaisena asiana on se, että populistisella liikkeellä on hyvin tyypillistä se, että siellä on yksi tällainen karismaattinen arvostettu johtohahmo. Eli esiinnytään toisaalta kansan syvien rivien edustajana, mutta toisaalta sitten kuitenkin homma pyörii usein tällaisen yhden henkilön tai klikin ympärillä. Populisteille tyypillistä ovat tällaiset tarttuvat iskulauseet, jotka kytkeytyvät niihin yksinkertaistettuihin ongelmiin ja niihin tarttuviin ratkaisuihin. Ja monesti populistit ovat sellaisia, että ne pilkkaavat sitten vastustajiaan, jotka voivat olla poliittisia vastustajia tai sitten muuten aatteellisesti heidän näkökulmasta väärässä olevia. Tai sitten pahimmillaan jopa kyse on sellaista demonisoinnista, joka voi lähestyä ja monesti saavuttaakin joissain tapauksissa ihan vihapuheen rajat. Populistisia liikkeitä on usein hankala sijoittaa sellaiselle perinteiselle puoluekentälle. Oikeisto-vasemmisto akselille asemointi on usein vaikea. Populisteille onkin tyypillistä, että sieltä noukitaan sitten omalle ryhmälle sopivia piirteitä sieltä sun täältä, eikä asemoiduta, eikä halutakaan asemoitua välttämättä selkeästi minnekään poliittiselle laidalle. Eliittikriittisyys tai suoranainen vastaisuus on tyypillistä. Tämä populististen liikkeiden eliitti, nyt laitoin tuossa lainausmerkkeihin, se voi tarkoittaa niitä vallanpitäjiä, mutta usein esimerkiksi nämä populistiset liikkeet ovat tukkanuottasilla kulttuuriväen, kulttuurieliitin kanssa, eivät välttämättä tiedeyhteisön kanssakaan tule toimeen ja niin edelleen.
Populisteille on tyypillistä se, että myöskin vedotaan voimakkaasti tunteisiin, ja hyvin usein ne tunteet ovat pelko, jo pelätään jotain muutosta tai kenties toisinaan jopa ihmisryhmää, ja sitten että rakennetaan ne hommat niin kuin tulevaisuuden toiveiden varaan ja lietsotaankin niitä ennakkoluuloja ja käsityksiä. Hyvin laajasti, melkeinpä voisi sanoa, että lähes poikkeuksetta populististen liikkeen se kannatuksen ydin on siinä, että riittävä massa ihmisiä on tullut siihen lopputulokseen, että nyt tänään nämä asiat eivät ole enää hyvin. Populistit usein myös pystyvät pelaamaan maaliin hyvin sillä tavalla, että nämä vanhat vakiintuneet poliittiset liikkeet näyttävät kasvavan äänestäjäryhmän näkökulmasta tarjoaa vain sitä samaa hiukan eri tavalla paketoituna. Populistit tarjoavat jonkun vaihtoehdon ja kun kypsyminen vallitsevaa järjestelmä on riittävän syvää ja laajaa, niin usein alkaa käymään niin, että melkeinpä mikä tahansa muu kelpaa, paitsi ne vakiintuneiden puolueiden edustajat. Populistille onkin tyypillistä, että ajatellaan, että ennen asiat olivat paremmin, niin kuin meillä täällä Suomessa sanotaan, haikaillaan sinne impivaaraan tai johonkin muuhun todelliseen tai kuviteltuun menneisyyteen. Tämä voi yhdistyä tai tämän tilalla voi olla sitten sellainen lupaus tulevasta utopiasta tai lupaus tulevasta kehityksestä, joka menee sitten parempaan suuntaan. Mutta populismista puhuttaessa on tietysti muistettava nyt se, että oikeastaan kaikkien poliittisten puolueiden täytyy olla jossain määrin populistisia. Siis populismilla tällaisena ajattelumallina, jota voidaan käyttää ikään kuin leimakirveenä, niin sen täytyy mennä hyvin pitkälle. Siis kaikki puolueet ovat populistisia, niin on pakko olla ainakin jossain määrin. Raja on myöskin sellainen, voisi sanoa, että harmaa siirtymän kautta menevä, että milloin puolue luisuu sitten sellaiseksi, että voidaan ruveta puhumaan populistipuolueesta. Lopuksi sitten kolme esimerkkiä kolmesta populistisesta liikkeestä tai tässä tapauksessa puolueesta. Perussuomalaiset on meille tämä tutuin puolue, kansalliskonservatiivinen, EU-kriittinen ja kansallismielinen. Perussuomalaiset ovat olleet hallituksessa, missä toki mitään erityisen radikaalia ei tapahtunut, tyypillisesti kuitenkin oppositiossa. Toisena esimerkkinä Venezuelan valtapuolue, joka on taas esimerkki Bolivarin perinnölle rakentuvasta äärivasemmistolaisesta puolueesta, joka on päässyt valta-asemaan ja edelleenkin nojaa siihen populismiin, vaikka vuosikausia ovat takertuneet vallankahvaan. Italian viiden tähden liike on taas koomikon perustama liike, joka vastustaa korruptiota, on euroskeptinen, vaatii suoraa demokratiaa ja niin edelleen. Poliittisessa mielessä näillä kolmella liikkeellä on kovin vähän tekemistä toistensa kanssa, mutta populisteja nämä kaikki ovat. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanava seurantaa.